Okei, TPS vastaan peli päättyi 2-0. PK voittoa haastattelussa Netta Koso. Kerroppas vähän mietteitä pelistä. Ihan hyvät fiilikset. Ollaan saatu vähän tuosta poikia vastaan paljon tempoa tuotua näihin oman liigan peleihin ja tai omiin vastustajiin. Ja se vähän näkyy. Viimeistelyä pitää vähän parantaa, että olisi pitänyt tehdä enemmän kuin 2. Okei, mitä jäi parhaat palat käteen pelistä? Missä oltiin tosi hyvin? No, viime peliin verrattuna niin hyökkäys kolmanneksi. Saatiin todella paljon enemmän luotua paikkoja ja hyödynnettiin meidän kolmio pelaamista hyvin tänään. Mutta edelleen pallo on enemmän maaliin, ei tyydytä tähän. Jep. Okei, miten oma peli kulki tänään? Ihan hyvin. Huomaan, että on saanut vähän lisää treenejälle ja koko ajan itseluottamus kasvaa. Että ihan tyytyväinen tämän päivän suoritukseen. Mitäs pelipaikkaa sä tänään pelasit tuossa lopussa? No taitaa olla se, missä joukkueen tyhmin pelaaja on, että vasen pakki. Hei. Täytyy sinnekin laittaa välissä joukkueen tyhmin pelaaja. Siellä valotettiin uutta osa-aluetta. Jep.